Joo, nyt alko kuulkaas silmä lepäämään. Tää on vähän, pitää olla varovainen, että onkohan tää nyt kaikkien määräysten mukana tälleen. Tässä on tää suojakaide laitettu ja tälleen. Hei, mitä nää on? Siis mitkä? Rautaradioita. Nää on vanhoja semmosia. Radio on mankkaa. Ja... Muistaaks Tolvasella oli joku... Muistaaks Tolvasella oli joskus joku mankka, kun si paino ejektiin, niin se linkas sen vitun kasetin vittu. Se oli toi Pioneerin se... Sehän tuli vittu se takapenkille. Varmaa, olikohan se tota tällainen? En mä muista minkälainen se oli, mutta se... Se oli tollanen. Siis tämä vai? Nimenomaan, eikö se seuraava? Tämä. Joo, komposiittimaa. Joo, mutta se tempas sen sieltä helvetti... Se lähti takapenkille, mäkin olen ollut kyydissä. Jumalauta! Mikä löytyy? Mä oon etsinyt tällaista, saatana. Skanneria. Niin. Mikä se olisi tiukka hinta? Joo, paha sano. Heitit pahan kysymyksen. Tosi, jos mulla olisi tollanen, niin en mä muuten myös. Olisi tää muuten toinenkin. Tää on vielä vanhempi varmaan. En mut oikein. Noihän on kidekoneita, niin ettei niitä kiteitäkään enää. Eikä sieltä oikein mitään kyllä kuulukaan, mutta joo, noin niinku... Jumalauta, kun olisi täällä... Mulla oli joskus tällainen. Ootko sä nyt pienempää automankkaa missään ikinä? Onko siellä kasetti oikein? On siellä kasetti. On se aika pieni. Ei siinä ollenkaan puhujista. Mikä tää on? Joku radiopuhelis tää on? Se on joku. Mikä liian? K40. Tää oli aika karmea laite. Kato, sonappi, saatana. Mikäs tää tällainen puhelin on ollut? Jaa, sieltä muuten puuttuu jotain. Niin puuttuu niin, mutta... Ilmeisesti. Mutta entäs tää? Mun mielestä takseis oli tällaisia. Se on muuten paljon... Taksit käytti tällaista. Haakaradio. Tossa tulee jotenkin sonappi mieleen, mutta en mä tiedä mikä tää on. Olisiko se... Hetkinen... Storno. Jompi kumpi. Onkohan tää 80 megan vai... Vittu kun näitäkin olisi pitänyt kerätä talteen joskus. Nää oli oikeesti helvetin hyviä vehkeitä. Kyllä. Storno Pone 500, eiku 5000 tässä lukee. 5 tonnia, joo. Joo. Oi, ja mitä siellä lukee? Mitä siellä lukee? Nissan Motor. No. Kyllä täällä on vittu hienoa. Joo. Mulla oli muuten joskus tällainen Pioneeri. Saattaa olla, että vieläkin jossain. Mulla siihen uudempi malli oli aikanaan tuo 20 niitä. Mitäs muuta kivaa täällä? 20. Kyllä onnistuu! Yeah. Ai vittu, täällä on kyllä hienoa meininki. Valio olun. Mistä sä oot näitä olympiakansia näin vitusti kaivannut? Tää. Perinteinen. Onks tää muuten minkä vuotoinen malli? Nää on uusia. Niin no. Ne oli kantikkaa täällä aikana. Oli kantikkaa. Onks eihän sulla maitopussia vittua? Itse asiassa... Saatana, kun eihän näet tämän päivän... Tämän päivän lapsukaiset eikä teinit eikä vielä, itse asiassa kolmekymppisetkään ei tiedä muuten mistään maitopusseista mitään. Vittu, täällä on tää, täällä on tää osasto. Kun sanoit, että itse asiassa johonkin on sellainen miitattu. Mä sen tiedän, kyllä, mä oon niitä nähnyt pentunakin. Onko Tessu käynyt muuten oikeasti ostamassa maitopusseja koskaan? Mä en oo, kato, mä oon niin pieni ollut. Niin mäkin, mä muistan, saatana, mä olin vaan kaupoissa. Mä olin maitopulloissa. Oon mä sellasenkin jutun muistan, kyllä. Me ei osu kuntaa. Mulla on jostain se lyöty kiinni, mutta... Mistä löytyy? Esson Motor... Luit sä muuten uutisen, jostain Saksasta oli löytynyt joku unohdettu autoliike? Mikä? Siis jossain jumalauta ihan yleisessä perkele... Autoliike? Niin, siis autoliike, autokorjaamo, siellä oli ihan vitusti vanhoja autoja ja kaikki vittu uusia kattonut, vitun osia, saatana. Ja... Oletko sä katsonut netissä koskaan näitä hylättyjä paikkoja? Oon mä niitä siikaa. Siis oli ovet hitsattu kiinni ja helvetisti vanhaa autoa sisällä. Joo. Että niitä on. Tuku, pääsis joskus... Pääsis joskus... Tässä on lukko-osasto. Pääsi vaan on, joo. Tässä on aika jämärän näköinen aplolukko meinaa ihan oikeesti. Joo. No se vanha tääkin. Niin, mutta toi ei ole Aplo, toi on joku ei muu, ole. Mikä lienee. Ei oo, ei oo. Halogeenin valoa. Kyllä, tää jossain se maitopussi... Ai vittu, kun paksiakaan ei enää taida olla. Mä en muuten tiedä, onko... Mun mielestä paksi ei oo. Herätyskello... Sitä mä en muista enää. Vittu, että ois hieno tollanen tiks-toks. Tiks-toahan pitää kauheeta lousketta, kun se käy. Se soini pitää vielä pahempaa. Joo, mutta mä oon herännyt... Siihen herään. Voit sä kuvitella?
ei kuulu mitään. Mä sanon nyt ihmiset salaisuuden. Mä oon herännyt töihin vittu jollain tuollaisella purasella kellolla. Nyt mä kuulin väärä sana töihin. Niin, se oli varmaan joku muu. Ainakaan mun kommentti, niin silloin mikä työ? Mä olin kuullut sanan. Ai niin, työ. Työ. Täällä on kello-osasto. Onks tää ihan oikea kello? Onks tässä koneisto vai onks tää niitä kauko? Ei kun täällä on koneisto. On, mutta niitä teollisuuskellojakin on tuolla. Niin niitä, mitkä vaatii sen ohjauksen? Vaatii sen joo. Niitä ei kyllä ole toiminnassa yhtään, mutta niitä löytyy niitä kelloja. Tässä on ilmeisesti öljylamppuja jonnin verran. Ja muutakin. Se muuten se maitopussi jossain viitattu, mä en mitä missä se. Onpas niin hyvin jemmaa että ettei löy. Ootsä Tessu ajatellut, kun sä myisit nää pois, niin sä saisit paljon rahaa. Niin, mut vois mennä töihin, niin ei tarvitsisi myydä mitään. Itse asiassa... Mitä sieltä löytyy? Vai maitopussi? Ei varmaan oo tuolla maitopussia. Oisko? Ihan varmaan. Perkele. Mikä pussi se on? Se on jätepussi. Ei oo muuten siitä. Hei, vain veikaten voitat. Mut, hei, tiedätkö sä, Yleisradion rekvisiitta tavaroissa, niin siellä on jumalauta, hei vanha, se vitun veikkauksen lottokone, mikä laitetaan se kuponki ja vedetään sit jutusta. Ahaa, se on selvä. Niillä on vielä sellainen. Ja sitten se veikkauksen vanha tarra, muistaakseni sellainen, kun oli se kolmio, sellainen keltainen. Joo. Kioskeessa, että täällä voit niinku vittu lotota. Mitä se ihmeessä on muuten niippasin sen pussin? Niitä oli kauhean nippuja, vaan muuten tohon muuten laitoon. Millä täältä pääsee ylös? Siihen. No vaan siellä pohjalla. Tässä olisi tää nykyaikainen vaihdepuhelin. Koska niin... Tästä pääsee. Hei, tää nyt jää jumiin tää nappu. Sun pitäis käydä soittelemassa hei täällä. Ei tää, tää jää jumiin nää se pari nappulaa vaan, vittu. Millähän sen nyt kaivaa sieltä ylös? Millä se muuten yleensä tulee? Nää kaikki. Kaikki, näköjään jää pohjaan. Ne pitäis varmaan olla pienellä neulalla yrittää napata sieltä ylös. Vittu, tää on hieno. Ei varmaan kannata uskaltaa koskea enää mihinkään, ettei jää jumiin. Jumalauta, on Loewe. Hei, mulla oli Loewe Opta mustavalkoinen TV, mutta vittu, mä hukkasin sen. Joo, ai sä tehnyt televisiota? On Loewe Opta TV, saatana. Oh. Joo. Kyllä. Tässä on näköjään puhelinosastoa. Tossahan se vaikka. Missä sä löydät? Joo. Kauan se kesti. Kyllä. Kyllä, siinä se on. Sellaisessa myytiin maitoa, kulutus. Ja tää oli muuten vielä kohtalaisen oikeita maitoa. Nämähän on paskamaitoja nää nykyään, mitä täällä myydään. Näinpä. Kyllä se vaan löysin, kun maitopussi. Se on. Minkähän vuoden Salpausselän kisat vittu tarvitaan? Jaa, tai tuolle julisti, mennään mitä? Varmaan 70 lähemmäksi 90. Meinaatko sä 90? Toi näyttää mun mielestä vanhemman näköiseltä. No, se lokohan on sama koko ajan. Niinhän se on ollut niin. Ollut tota noin niin. Maitopussi on siinä. Möysän koulu. Kyllä. Niin se vaan on. Onko Pasi muuten ajanut tämmöisellä kuskaa? Oliko sulla tällaista? Ai mimmosta? Tällä. Mikäs tiikaks sulla siellä on? Tällä. Tää oli siellä en minä Hannun osastolla klassikkarsoossakin. Ensimmäisessä soossa, missä ne voitti sen parhaan. Onhan varmaan palkan. Joskus, saatana, ehkä. Mulla ei ollut kolmipyörää. Mulla oli sitten... Tavallinpyörä joku. Mikäs perkeleen rumpetti sulla tuolla? Sehän on joku. Mikä toi muuten on? Aikaansa nehdy. Lähtisiköhän siitä ees ääntä? Vähän pahaa pelkiä. Onks siinä sitä suulakeosaa? Ei siinä sitäkään. Siellä on näköjää digiosasto. Joo. Vähän antennia. On se ihan jees. Niin ja siellä on sitten lisää. Miksi musta Tessu tuntuu siltä, että sä oot vähän semmonen jyvä jemmari? Onks meidänkin jotain yhtenä? Mä en tiedä, onks mulla varaa sanoa, saatana, tolleen. Tässäkin on skanneri, hei. Tää oli joskus kallis peli, perkele. Niin on, mutta... Tää oli kallis laite. Eiks näitä kannattaisi ruveta virittelemään tulille näitä lehkeitä?
Lähtisiköhän tää päälle? Ei se varmaan kuulu mitään. Onks tää saatana sininen, punainen, vihreä ukot mennyt kans jonnekin paska digitaaliselle? Kaikkihän on mennyt. Virkavalta on mennyt ja VR:kin on mennyt ja kaikki. Tessu, muistat, mä tein tässä taannoin videon. 222 purkaa 2x1173. Niin? Niin mitä se tarkoittaa suomen kielellä? Hetkinen. Miten muuta musta ulkoa? 222 purkaa 2x11. Etkö muista mikä on tehtävä 11? 11 oli humalainen juopunut henkilö. 12 oli se... rattijuoppo. Niin mä muistan. Niin oli. Niin. Oli. Mistäs tuon? Ykkönen oli muuten tulipalo. Joo. Tota, entäs sitten se 73? Se oli toimenpidekoodi. Oliko se joku... Hetkinen. AHK-puolella ainakin joku heikentynyt toimintakyky, vai miten se... Ei, se oli tota... Se oli tehty juopumispidätys. Joo. Mä en muista ulkoa. Ja se 222-hän oli muuten se vitun poliisisaatti. Niin, se oli sen auton numero. Joo. Ja nehän aina sanoi, että nyt tuodaan tämä asiakas tähän sitten, alakertaan. Sitten oli tota noin niin, AHK oli, tai niillä oli eri koodia sitten. Sitten ne aina sanoi, täällä on nyt tämä 11-tainen möykkää ja öykkää. Nyt se kuseskelee tonne taakse. Myö tuodaan se sinne. Ampulossa mihin tuli 1x73, eli heikentynyt toimintakyky, eikö se niin? Niin. Oliko se sitten, mikä se oli esimerkiksi rengasviikko, kun tapahtui jotain epämääräistä, niin siellä oli semmoinenkin kohta. Tämä ei ihan tarkkaan. Mikä se oli sitten nämä 5 mittaa, 4 mittaa, 3 mittaa, 2 mittaa, seuraavassa jo tiedätkin, vaunun mitta. Sitten niin. Oli kiinni, vedä. joo, niin kyllä se oli nyt VR:n jätkiä, saatana. Tässä on helvetin hieno, tämä on ihan perinteinen kahvipannu. Se on ihan perinteinen, joo. Kyllä, tekijä ei kyllä enää, mikä on valmistunut musta. Ei jumalauta, onko noin vanhan näköinen juliste ollut vaan 2009? Se on kato retroa. Niin se on haluttu se tehdä ton näköiset raakana. Se on nyt sitä, joo. Täällä on, mikä traktorimainos täällä? Tää on tota... Inside Facts. Juhlavuoden malli. Ja minkähän vuoden juhlavuoden? 1903. Hei, ei toi sun traktoris nyt ihan tän vuoden malli jo. Ei, se on 60. Joo. Vaan toi sitten niitä muitakin. Siellä on 60 ja sitten on 50-luvun laite vielä. Tosin se nyt ei ole käytössä ollut, mutta senhän nyt tietää, että se varmaan toimii. Kun se kyllä on onnistuu! Muistit sentään. Joo. Ei siitä oikeasti ole kauheasti aikaa, mutta loppupelissä. 20 vuotta. Ei, joo. Aika onko sitäkään aikaa, saatana? Tiedätkö sä, Tessu, me ollaan vanhoja ukkoja, hei jo. Ikävä kyllä. Niin. Musta tuntuu, että se parhaat päivät on perkele mennyt no, jotenkin ohi. Täällä on tällaista vähän rekvisiittaa, kuulkaas ihmiset. Niin noita muovikassa se tarkoittaa, noita Jodiakia ja näitä. Mitä? Näitä. Missä? Kerroin kuvaamassa. Puhelin joka koti. Joo, se oli Päijät ja PHP. Ja so... Kävitkö kertaakaan muuten viestintekniikassa ostoksille? Mun mielestä kävin. Sehän oli siinä vanhan viikarin vieressä. Kyllä mä siellä kävin siellä paikalla. Oo. Muistatko, se oli vihreitä PHP-minejä, missä oli logo? Puhelin, Päijät-Hämeen puhelin. Niin, mutta se ei ollut tollanen, se oli joku toisenlainen logo. Niin, mä en muista. Vähän, niin se oli siinä oli luurin kuva ja sitten siinä oli joo, toi jotenkin. Vähän se oli yksinkertaisempi. Se oli varmaan tällainen. Hei, vanhoissa jakamokaapeissa on muuten vielä tämä sama saatanan kuva. Kyllä. Hiirisimet sen tiellä pepekkiin vastapäätä, mutta on tollanen. Olen katsonut videon. Katsos, kun kävin kusettamassa siinä meidän örkkikoiraani. Huomasinpa vaan, että siinähän on vielä varaa. Mikä tää on? Onks tää joku luukku jonnekin alas? Se on totta heidän luukku. Tää on heidän viitti aikana. Tässä on ollut navetta alapuolella. Ai siellä on ollut vittu ihan lehmi. Joo. Tässä tota noin niin onks... heiniä alas jo. Ja tuota noin. Eihän tää sillä ollut mitään. Kestääks sitä kävellä? Kestää. Mikäs tässä on? Kelanauhuriosasta. Tässä on joo vanhaa. Mulla oli joskus tällainen, hei. Oliks toi tota... Philipsihän vai mikä vitun paska tää oli. Tää alkoi olla jo niitä ekoja, paskoja, paskoja. Pilipsi tai kuksi. Sitten mulla on muuten tällä Hitachi kello oli siihen toimimaan. Joo. Se on siellä keskusradio. Kyllä. Joo, tää on vähän tällainen retrokulma. Mitä retroa täällä? Ei tää on retro, tää on jotain Nokia-latureita.
Nokian latureita, joo. Tossa on kyllä 70-luvun lamppua tää. Toi on varmaan toi. Hei, noita lamppuja, vittu. Mä en tehnyt meidän faija itse aikana eteen. Sen. Joo, mä haluaisin tällaisia lamppuja. Noihän on ikuisia, noihän kestää, vittu. Niin varsinkin nuo vanhemmat. Niin, nimenomaan just tollaset. Mä oon varmaan lukenut, tiedätkö, jotain matematiikan läksyä tollaset valossa. Joo, on tuolla yläkäs samanlainen, mikä on ollut penustasti. Niin, on ne kestänyt 40 vuotta. Niin. Ostas uusi hieno designi, no, muovipaska. Napsahtaa 50 mittaria, niin... niin se rapistuu se paska lattia. Sitten mä kouluun meni, justiin tuollaan samalla sininen kuin tuolla, niin mä sain sen sillan perkulle, niin on se kestänyt niin kauan. Onhan sitten joutunut jotain osia uusia. Siinä oli muuten muovia jo siinä lopussa. Justiin jotkut noin. Kyllä noin tämän päivän vehkeet, ne on sellaista paskaa. Mikä no, vittu Saloran vehe toi, SRP, tohan on arppi perkele. Kyllä. SRP25. Joo, niin nykyään eikö ne kestä mitään. Katos, tuollahan on tollanen, että kun lähdet uimarannalle, niin voit katsoa ottaa sinne musiikit mukaan. Joo. Niitä ei muuten ollut niitä radiot siihen aikaan kovin monella. Niin. Se oli aika arvokkaita. Muistatko se vielä tämän? No, soitellaan, tintti, niin. Soitellaan. Soitellaan, saatana. Jotain tuttua. Ai ai. Joku on vetänyt palapelin siihen. Joo. Tietosähkö. Tää oli muuten jossain toinenkin palapeli. Tuolla se on muuten, joo. Niitä ei vittu pistää mäkeen. Vieläks tuulantupa muuten on olemassa? Gulfia ei ainakaan enää ole. Niin vaan tulis gulfi taas uudestaan. Hanssin Jukkaa ei oo kyllä, sen mä tiedän. Tai itse asiassa se lentokone on jossain entisöiden, mutta... Kävitkö sä muuten koskaan Hanssin Jukas? Mä en oo käynyt. En mä tiedä, missä se on. Se oli Hämeenlinnassa siellä torilla löytyy kahvilaksi. Siitä on netissäkin juttu, mä luin sen, mutta mä en ole käynyt. Niin, onko täällä asia... mitään kivaa? Silloin ei ollut asiaa sinne koskaan. Uskaltaako tonne lähteä tonne ylös ryömiin? No, eipä nyt oikeastaan muuta kuin tuo vanha tenttiakkainen laatikko, mikä tuossa on. Ai, mikä laatikko? Nordex Kaleva. Niin toi. Niin siellä ei muuta kivaa ole. Siellä ei muuta täällä paljon olla. Kovin erikoista. Kestääkö tää nojat? Hei, niin tämähän on kusetuskortti tää. Tää on retro. Joo, mutta olisi kiva, kun olisi sellainen vanha. Pasi Viherahon kiljukortti. Tää. Joo. Tuolla on jotain... Mikä vittu toi? Onko toi se lankajuttu, millä tehdään lankaa? Toi, missä... Sä tota rukkia. Kehrurukkia. Niin, eikö sillä tehty jotain vitun lankaa? Mulle on jäänyt vähän epäselvästi, miten vitus toi toimii. Se onkin vähän vaikeampi selittää. Niin. Kumminkin semmoinen se on. Mut kato, on mullakin mersu. Tuolla ollaan vihreä. Missä sulla on mersu? Tuolla. En mä näe. Onko se mersu? On se saa. Oli tuo muuten poliisipikkoota mennäkin. Tuosta on tullut. Koska sä oot nähnyt muuten lenkkaritöskiä viimeisenä? Ai niin... Leningrad County. Milloinkohan noita on muuten ollut liikettä? No joskus 90-luvulla. Mua harmittaa, kun mä ees laatikkoja jättänyt, kun porukat toisella. Ilmeisesti muuten Venäjän reisulta, kuinka ollakaan tuli. Mm. Harmiin paikka, sitä tuon laatikko jättää. Mistäpä näitä koskaan tietää. Näitä. Niinpä. Mikä on hyvä milloinkin. Kyllä se vaan silleen menee saada. Saataisiin näitä laittaa nyt, niin kun täällä on kato piirimainontaa täyttä ollut. Niin. Mitenköhän sen takia sit Hanskista varmaan on niin juoppo tullut, kato, kun silloin kun mä synnyttiin 60-luvulla, niin oli joka puolella oli kato baari ja houkuttimet vittu ja niin ja sitten tuli joka painos osta olut, osta täyttä olutta. Ja sitten tuli tota noin niin, koska se keskiolut vapautui, se oli 70. Entäs kaljaa kioskeihin? Joo. Kaljaa kioskeihin. Kyllä. Näin on joo. Joo, en mä tiedä. Mä oon sitä mieltä, että toi alkoholimainonnan kieltäminen, niin vai onko se oikeesti, onko nämä nykyihmiset vittu niin johdateltavissa, saatana, kun ne saa jonkun mainoksen ja näkee, niin heti on, toi on pakko joo, saada. Se siitä kyllä joo. Että, tota, eikö se lähde tuollaisesta EU-pykälistä kaikki nämä systeemit nykyään? Sieltä nämä hölmöjät. En tiedä vittu. Tossahan on tutun näköinen sammio, hei. Niin, tää on, näin. Tätä sammiota. Tästä näin. Kovin on pienen olonen. Mikä tää kahva muuten täältä? Mikä tämä? Tää näyttää jotenkin mielenkiintoiselta. Mikä sieltä takaa löytyy? Mikä toi jo? Tiedätkö, mikä tämä on? Onko se tunkki saatana? Ei jo. Mikä helvetti toi jo? Ei sano mitään. No ei. Nyt menee kyllä. Mitä tähän laitetaan?
Sanotaan separaattori. Tehdäänkö sillä voita? Ei, vaan sillä erotetaan maidosta kaikki kurri ja kerran. Tällä? Tällä. Siis hetkinen, mihin se laitetaan se... Mä ajattelin, että nämä osat eikö ne kuulu tähän laitteeseen, mutta... Niin sitä mä just mietin, että mikä helvetin mutta, juttu siis tämä. Mutta siis nämä kuuluu, mutta ne ei ole tämän samanmerkkisen laitteen. Tollaks ne on kirnunut vittu tällä. Joskus? Tää oli, kato, oli sitä uutta hapatusta silloin, ennen oli kirrosysteemi. Tää on sitä uutta, kato. Niin. Tekniikka tuli taloon, joutui vielä itse pyörittää. Ei vittu. Mut näin se vaan menee, joo. Hei, tänne sais teollisen vittu kiljutislaamonen. Tää on ihan kylmä paikka. Kesällä, kesällä, kato 25 niin, hellekautena. Kato, pelti katto hohkaa kekkuu niin. Sitten, sitten voi. Pöntöt pöhisee. Miten se meni? Sun pitää sitten laulaa, että syksyllä... Ei, sitten me voitaisiin voitais katsoa tehdä tonne parin tuhannen litran sammio, kato, ja sitten kolonni nousee niin, tänne ylös, ja sitten täältä kato tippuu sitten jonnekin. Eihän saakka yhtä syö, miltä minä näytän, kato, niin kuin Pekka meidän pätkä sanoi, kato, kun tuodokkaan sen öljysäilijän kellonista pois. Niin sinne! Joo, jollain putsaa sen perkele. Mä tiedän muuten yhden jutun, kellä on, mutta en kerro tässä. En mäkään ihan... Mäkin tiedän... Hei, se on laillinen juttu. Se on ihan laillinen. Se kato, olut hommaa tekee pyörittää, niin se on ihan laillinen juttu. Joo, no, ehkä me ei kerrota kaikkea ääneen. Mutta. Hei, toihan on talonmiehen perkele, toi eikö se ole saatana. Tislaa nyt ja istut myöhemmin, vai miten se meni? Niin, jotain. Tällä. Jätä jäi vieni siirtoa tämmöisiä kaikenlaisia. Ei. Talkkarin tää. Niin, mutta sut puuttuu se harja, saatana. Tiedätkö se, mikä on talkkarin erikoinen? No. Kola jäillä. Ei, mut sulle ei oo sitä, hei sitä harjaa, kun siinähän on se harja pitäis, kato pystyy se paska harjaamaan sitä. Tuolla harjoja pystyy kaikkea. Ei, mut siis sellainen pitkä, okei, nehän veti sillä rips. Niin siis tuossa pitkä harjasta. Niin. On tuo semmonenkin. On, just tollanen joo oli siellä talkkarilla. Hei, pitäisikö taas tehdä ihmisille vähän pian paljastu? Kui? Mähän olin aputalon miehenä siellä saatana mukkulamputeissa. Sinä töissä? Juu, mä olin viikonloppupäivystäjä. Mun hommi kuuluu perkele... Tähän rupeaa kuulostaa sinne, että saatana esimerkiksi töissä kuin minä. Mun hommi oikeesti kuuluu saatana käydä aamulla saatana kuueraa. Se oli mutta aika rankkaa hommaa kuueraakaan aamulla, mutta tota... Niin, mutta yleensähän sä oot nykyäänkin Niin, mutta siis piti käydä tota niinku harjaamassa saatana talojen edustat ja lukee lämpölukemat. Joo. Ja sitten piti toimia oven aukasijana ja kaikkea vittu tällaistähän siihen kuuluu. Mä en muista, mitä se maksoi se isännöitsi. Porukat oli aikanaan muuten kolkakannut talonmiehen kanssa aikanaan. Joskus 50-luvulla, siitä on niin kauan aikaa. Isän veli oli ensin ja sitten kun se lähti pois, niin nää meni sijoon. Niin. Onhan se tietynlainen homma sekin. Siellä olisi pitänyt ne kiljuhommat kyllä siellä mukkulan puteessa. Sehän oli muuten vähän sellainen kosteetalo. Ja nykyään pitäisi talonmies kyllä olla kanssa. Voisi monta ongelmaa vähemmän. Mutta se maksaa. No mitäs maksaa? Tämä on huoltamishomma. Maksaahan se niin. Ajaa jostain kauhean matkan takaa. Avaamaan yhtä ovea. Toivottavasti, ettei siellä olekaan ketään enää. Eikä se maksanut se oven avaus siihen aikaan hevon. Ei se. Siis voi, siitä jonkun, saattoi saada jonkun kympin, siis mä puhun nyt Markoista tietenkin, niin siitä saattoi jonkun kympin tai jotain ei, saada, mutta missään nimessä ei niinku... Mitään pyytänyt, niin. Ei näin päin pois. Niin, tai sitten se meni silleen, että jos ei ollut rahaa, niin sille talonmiehelle heitettiin pullo viinaa joskus sitten, että tässä on saatana. Kolmen aikaa yöllä, jos tuut kännispaarista, niin talonmies on nukkumassa, niin hyvin tapoihin kuuluu heittää vähän sille sitten. Joo, kyllä se on ihan tosta siihen aikaan kuin nykyään. Mun mielestä se oli paljon rehellisempää. Niin ja sitten se, että nykyään kaikkihan maksaa. Maksahan sekin se kaveri lähti ajamaan jostain. Mm. Maksaa joku. Joo, mutta kun ennen vanhaa niin oli talossa talonmies saatana, se oli talonmiehen huoneisto, asunto ja se asui siinä. Ja sitten se, että jos siellä joku onnettomuus käy vuoto tai joku, niin se pääsi se oli heti tekemään. Heti siinä saatana. Niin, nyt me odotellaan jotain vitun huoltoyhtiö jostain hevon perseestä. Ensin käy, kun nuori kloppi katsoo, juu vettä tulee, en mä tiedä mitä mä teen. Mä soitan tonne. No näinhän se menee. Sekin on kyllä. Samoin nämä lumityöhommatkin, niin sen takia nämä on niin vaikeat nykyään kuin... Yksi aura käy silloin tällä. Tällainen. Kauan sulla on mennyt, kun sä oot kerännyt? Eihän sitä kukaan tiedä. Kauan niin se on mennyt. Tämä on vaikea sanoa. Ajan myötähän on kaikki tullut. Niin.
Tämä on kaikki semmoista osatavaraa, mitä on ollut jäät ajat. Vittu, nämäkin loisteputken rungot täällä, niin nämä emme ikinä miksikään. Tai kyllähän ne nyt vähän tietysti tuossa on lähtenyt ruostumaan, joo, mutta... Aikahan tekee rehtöön, niin joo. Joo, mutta tämä ei ole vittu 50 vuoden päästä niin silleen, että se murenee käsiin, et niin kuin noin perkeleen muovipaskat. Yksi kaveri haki lämpöpattereita loisteputkin valasimen, niin hakiko se mut Raumalta asti? Mä kysyin, eikö Raumalla mitään kierrätyspaikkaa, niin kaveri sanoi siihen aikaan 90-luvulla. Ei joo. Niin. Mä olin yllättynyt siitä tosiaan. Paskaa tämän päivän tehtyä, vittu. Kyllä hakee lämpöpattereita, että se kun näki noin, että onko tuosta yhtään vapaa, mutta onhan niin vaikka kuinka monta. Niin. Mä olin niin kuin, joku porukka talli, niin sanoin, että ei joo, ei sieltä löydy mistään, mutta johan on kumma. Että... Hmm. Tää on mennyt tällaiseksi, tää saatanan maailma. No, tästä on aikaa jo yli 10 vuotta, arvaa 15. Mikäs toi kitaran päivämäärä, onko siihen jotain erityistä liittyvää? Sitä en kyllä muista. Onko se ihan toimiva kitara? Ei kyllä, no kyllä noin on varmaan kaikki on aikansa elättäneet. Linnutkin ovat poistuneet. Sä puhut varmaan nämä lapiot kanssa. Joo, eikö noi ollut niitä hajoavia? Oli punaista ja tyhjistä. Ja... Niin ja sitten, mulla oli semmoinen, missä oli alumiininen varsin. Niin arvaat, oliko kädet ihan pentuna mustaksi. Niin. Porukat ihmetteli, mistä tulee kädet mustaksi. No tosta saatana, oli alumiininen. Se oli sitä aikaa. Se oli sitä uutta hapatusta, katsoin jo. Näin oli vielä puuvarsi. Ei oo enää torillakaan sitä lihapiirakkamummaa muuta. Joo ei. Kävikö sä sieltä koskaan hakea piirakkaa? Kyllä varmaan joskus kävin. Mä kävin tossa muutama vuosi sitten siellä, niin siellä oli tota vielä edelleen se vanha, hei yli 90. Siellä se niinku on myymässä lihapiirakkaa, niin sit siinä oli sen tytär ja se tyttären tytär. Joo. Että ihan... Eikä hienoa enää Tirran vieskään nakkari. Ei, jos sekin lähti käveleessä. Juu, ja linkkuaseman nakkari lähti. Joo. Ja niin, mutta viikari lähti. Eihän nykyään nuoret katso enää semmoiselle, pitää päästä autolla. Pitää ollut. Se McDonald's. Niin, suoraan katso niin. Siihen. Niin. Eihän kukaan nykyään enää lähde. Ei kukaan vitsi kävellä enää. Sehän se. Ei kun vitsi kävellä. Niin. No, eikö se silleen ole se homma? Että... Kun. On tää maailma muuttuu. Kyllä se muuttuu aika paljon. Mihinkä se tässä sitten muuttuu vielä? En tiedä vittu, onneksi mä en oo kattelemassa ihan vittu enää. Ei, tiedä, saatana sekoilut touhu. Että elää sitten ikuisesti, niin sitten on vähän... Ettehän te vielä vakkoa, teillä on veroja rästissä. Niin, kyllä. Eikö sä muista, kun Michael Jacksonin uhkaisesti lähtee kuuhun käymään, vaan marssilla, mihin se piti lähteä? Millä se on sinne mennyt? Niin paljon, niin... No kun nehän teki niitä näitä kuulentoja, katos ne. Aatte sinne studio pystyy. Oletko hieno? Kuuhu. Niin. Hei! Se on vähän tää ilman ala varmaan, että siellä meidän sulla ei oikein kunnolla kulje. Eikös me tehdä perkele, hei, rakenna mulle joku sukelluskello. Sukelluskello? Joku semmonen pyöreä kello, mikä saa happea. Liittyy sitä Titanikkiin jotenkin. Eikä kun lähdetään tonne Vesijärven, ei se on niin paskasta vettä. Se on muuten yllättävän kirkasta nykyään. Ootko käynyt katsomassa? Vesijärven vesi. Ei se enää ole sellaista vihreät niin, paskaa, se niin kuin se joskus oli, mutta niin, tota... Yksi kaveri muuten teki, jos hapettimia sen aikana. Joo. Joo, mutta kato sinne, vittu lähetys siellä pohjasta, kato. Niin. No oikeastaan niin, joo, joo. Ehkä niin, sitten ei kannata minnekään 100 metrin syvyyteen kuitenkaan, että jos sattuu, että tipahtaa, niin millä sieltä tulee... Voi tulla vähän hankaluksi, kyllä. Mutta joku... Ois se taas hulluja projektiin saatana, tollanenkin. Kyllä, kyllä. Ai, ai. Pitäisikö sen olla uppoamaan? Eikö sen pitää olla uppoava, ei uppoamaton? Niin, kyllä. Tällaista, saatana. Joo, kaikkea pientä. Kaikkea pientä pitää olla. Nokia elektroniikka. Tässä on meinaa, mä tiedän, että mulla on sellaisia kattojia, mitkä on sellaisia vanhan liiton jätkiä. Ne on asentanut tällaisia joskus niin kuin aikanaan autoihin. Kyllä, kyllä. Mäkin musta lahjassa oli semmoisia paikkoja, mitkä asentelin. Mutta taksamittari sulle ei ole. Taksamittari ei ole kyllä. Sitä ei ole. Sellaisen mä haluaisin tuohon Mersuun. Taksamittari, mutta taksikyltti kyllä on. Kaksikin löytyy. Taksikyltti. Pannaanko semmoinen? Ei. Vai eikö meidän piti tehdä pimiä ambulanssi siitä? Niin, se on varmaan laiton laittaa sellainen taksikyltti. Laitetaan kiljua mukaan sinne aina
Joku, kyllä toi katoa auttaa. Pistä pepeä. Hei, niin vittu, muistaaksä sen jutun, se avotaksi? Että ei saa olla sellaista kuin taksikyltti. Avotaksi. Niin, avotaksi kato oli, jossa oliko Hesas vai missä. Niin, taksiliiton joku haista vittu turhaa pätevä tarkastaja. Että ei tätä saa ajaa tällaista autoa taksikäytössä, kun taksikyltin pitää olla katolla. Ai jaa. Mut missä se avoauton katto, saatana? Niin. Et no, ihan oikeesti niin, vittu, niin, mä sanon, että nämä on kyllä sellaisia vitun taas aika omitus, tulkintoja perkelee, että mä en niinku... No joo, no tiesit sä muuten sitä, että hei, änget toi vehkees museorekisteriin. Niin? Tiesit sä sitä, että sä saat ajaa sillä taksikyyteen ilman mitään vitun lupia? Tä? Joo, joo, jos se on museorekisterissä... Ai museoautolla? Joo, sä saat maksua vastaa ihmisiä kuskata täysin laillisesti. Mikäs sen niinku tekee? En minä tiedä, mutta näin se vaan menee. Ai niin, kato. Niin, niin, siinä on vissiin se homma, että kun se ei ole, kato sitten, tota noin. Eihän sillä saa sitten ajaa, kun onko se kuukauden niin vuodessa. Mutta siis, jos sattuisi on, kato, ole rahaa vitusti, niin ostaisi, kato, 20, kato, museorekisteri. Ja niin se muuten perkelee veroa. Eikö siinä ole sitten sama homma, jos joku kuorkin laitat, kato, museoliikenteeseen, niin saat hän sillä kuskata lastiin. Mutta jos sulla on liikennelupa, niin sä et saa muuten kuskata normaaliautolla. En mä tiedä, mutta museorekisteröidyllä autolla saa ajaa taksia jo. Siinäkin, että sä voit viedä vaikka tapahtumaan sillä mitä tavaraa tahansa, mutta siihen ei puutu kukaan. Mutta sitä mä en tiedä, että onko se kuinka laiton, tai siis miten nämä närkästyy nämä taksikuskit, jos painaa tuonne tolpalle vaan kylmästi jollain 70-luvun autolla että, ja kylttikatolle. Retro-taksi sellainen, kato, pitäisi kehittää. Niin. Kyllä. Suomen lainsäädäntö on muutenkin niin ihmeellinen kyllä. Tämä on ihan vitusta tämä koko saatana Suomen maa. Onhan täällä hyviäkin asioita, mutta on tämä kyllä vitusti. Mä sanoin, että siellä on 200 pässinpäätä oikein pohtimassa, että miten saadaan kansalaisten asioita tehtyä, vaan koko aika vaikeammaksi ja vaikeammaksi saadaan. Niin, aasta autetaan. Auto oli alkoholi. Mutta vain veikaten voit voittaa. Mikä venäjänkielinen kokispullo? Venäjänkielinen kokis. Siinähän se lukee. Se lukee sitten ihan normaalisti. Että semmoisenkin näköistä on ollut. Sitten on, kato, siellä vuotta... menee joku saatanan täi. Coca-Cola 50 vuotta Suomessa. Näin, jolloin olisi palautus. Milloinkohan se on ollut 50 vuotta Suomessa? Jaa. Mikäli mä et muista, 90 jotain. Tähän varmaan netistä löytyy sekin. Ihme taas löytyy netistä. Miten se meni? Mistä tämmöisen numeron olet saanut? Netistä. No, netistä. Niin. Kyllä. Näin on. Näin on. Saatana mä sanon, että... No netistä. Kyllä. Ootko nussinu Hannua? Onko siinä ihan oikeasti nyt jumalauta Suomen tulevaisuus? Jaa, paha sanoa. Näyttääkö hyvältä? Vähän. Ehkä ne ajatteli samalla tavalla saatana meikäläisesti joskus 80-luvulla. Niin, paha sitä. Sitten musta tuli kuitenkin tällainen yhteiskunnan valioyksilö. Ai 50-luvun kannu? Kyllä, varmaan molemmat on. No, maitotonkka varmaan vielä vanhempi olisi. Tai mikä nyt sitten liian kiljuttu. Muistaaksä oikeasti niitä, siellä on sellaisia maitojuttuja oli tuolla tienvarsilla, mihinkä laitettiin. Tossahan ja... oli tien päässä. Musta meidän... Hei, mites täältä on... Miten täältä on lähtenyt? 27 oli meidän maitotilin numero. Niin se oli mikä? Maitotili? Se oli maitotilin numero. Käviks meijeri hakemassa? Se, niiden auto kävi hakemaan täältä sitten itseasiassa. Tuo tien päästä. Joudutte sitten itse roudaan ne sitten sinne aina. Kyllä. Paitsi vaatte, siis mun vanhemmat ei ollut. Pappa oli sinne maailma. Kyllä, mut kyllä mä ne muistan. Muistan kumminkin penskänä vielä. Koulukyyti! No niin, nyt voin ottaa tekemään mersulla koulukyytiä, katolle vai? Niin, mutta kun ei mahu kuin yksi kerrallaan kyytiä. Mahtuu taaskin. Niin, mutta kun tulee joku saatana ahdasmielinen poppo sanoo. Joku pedofiili liikenteessä, kun liikkuu sen mersulla. Eikä saa kuskata saatana. Kun yhtä henkilöä. Kun mustissa maissa, kun kuulet kun neekerit. Ei, aina ei saa sanoa, täytyy sanoa yön Timo. Niin,
Semmoisia lavat on, että on 50 kyydissä, herran jumala. Ei vittu, ja hei, jossain niiden junakuljetuksia, kun ne roikkuu siellä vittu pitkin vittu ja katolla ja ei saatana. Ajatteliko tällä tänne pyykkäsi sellaan lavatoitsi ja siellä on 50 henkeä, lähdetään vähän markkinoille. Tuohon Mersoon, katso, vielä sinne ulos sellaiset rivat, katso, pääsee roikkuu siellä. Voi olla, että tarvitsisi alennusvaiheen laatikon sitten laittaa siitä. Hidas ykkönen. Nykyään ei tarvitse enää edes tällaisia. Jossain paikkaa tarvii vielä. Mun mielestä putkilankaa ei saa vetää. Siis yksi säie. Mä en tiedä. Mutta siis tätä MMJtä saa vetää. Niin kuin näin. Mutta sitten putkilankaa, eli tota, ei saa vetää. Sitähän ei saa missään. Pitäisiköhän sitä rauhoittua taas hetkiseksi ja näin. Näinpä. Hei, kiitos oikein paljon tästä antoisesta katsauksesta. Joo, ja lisää sitten vaan, kun innostuu. Täällä on vielä tietysti jossain joku piilosammio, missä on vielä niin ei tässä seppo. Vielä kaikki. Niin. Eikä tässä vielä kaikki. Ei siinäkään vielä. Nopean tilaajan etuna näet vielä pari tuntia lisää. Niin, näinpä. Tilaa kanava, jos haluat pari tuntia lisää matskua.